Lauantai on kuvauspäivä. Lauantaina kuvataan. Taas liot lattiolla näitä. Sinäkö siellä kuuluu? Taas lattiolla roski. Pitääpäs tästä siivota nämä purkit. Tehdään sinun tehdä jotain. Pitäisköhän tässä tehdä purkit? Nyt loppu. Pitäisikö sinun tehdä jotain? Sinun piti suunnata tuohon suuntaan. Älä häiritse blogia. Älä häiritse lauantai-blogia. No niin, tepäädun. Ehliämi oli... Ehliämi oli tuhkaluukun. Miten sä sai tuo auki? Hei, tuolta muuten puuttuu se yks pöntynä. Ehliämi on mennyt... Ehliämi on mennyt tuhkaluukulle. Meikä menneet sitten illalla tuhkaluukkuun. Tuhkaluukkuun. Vaimon tuhkaluukkuun. Missä valkoinen astia tästä pöydältä? No enpä osaa sanoa. Missä valkoinen astia? Siellä oli se kiukaa. Siellä oli se testi. Facebookin testi, että voit katsoa mikä leipä on. Siellä valkoisessa astiassa. Mikäs leipä sinä olet? Ruispuikula. Se on pärsyttävä. Niin. Sinnehän ammutan nyt niin... Julkistan nyt niin minun haastajia sinne julkiskalakissa. Niin Miki, Rotta ja Poheeni. Semmoset tupettajat. Ne on näitä nykyajan tupettajia. Se voi vaan Miki, Rotalle ja Poheemille lähette terveisiä, että ruvetkehan pojat treenaamaan. Ruvetkehan pojat treenaamaan. Ruvetkehan klaakissa varten reenaa. Mutta ne on ainakin kaksi nyt, ketä on. Sinne klaakissa on sitten merikarvia jokipäiville tulossa minua haastamaan. Katsotaan, mitä sillä vielä ensi viikollahan varmaan julkaistavat lisää sitten, että ketä sitä vielä tullut. Mutta siinä ainakin kaksi tuota. Ja. Ja tosiaan niin... Mitähän nyt on kysytty, kun me muutetaan tässä, että ollaanko me tuota vaimon kanssa erottu. Hei, kato. Siinä viitataan just niihin, kun minä tuota härkin tuota vaimon, että onko sitten erottu, niin siksi se on minun vaimo, kun no. Siksi se on minun vaimo, kun tuota ei se semmoista välitä. Muuten minä sanoisin, että ulos, pakka kamat, akka, ja panu ulos täältä. Pakka kassi ja panu vittuu. Sehän on se aika ja sitten nakattu kartanolle, mutta tuota ei tällä niin. Oisinko, että ei tekki älynyt lähteä, jos meidän niinku kestäis tämmöstä? Niin. Oisahan itse osannut lähteä. Oisahan se tietenkin kestämistä. Oisahan itse osannut lähteä, jos se pitäis kestää. Mutta kun ei ole mitään kestämistä. Ei ole mitään kestämistä. Ohoi, ja vielä vähän siivosta. Illalla sitten saa niin, joku... Niin, nyt sinä illa... sitä vitu saunaa illalla sitten. Sit, illalla sitten saa kullia. Illalla sinä illalla saa kullia. Illalla. Alappa mennä nytten. Mene. Mä siivoon tämän. Joo, siellä. Kyllä. Joo. Kohta lähtee tuossa saunan lämmityksiin. Ohoja. Nyt. Siinä se mies on ja illalla kullia. Kyllä. Laavantaa illan loki. No niin. Laavantaa illan tärkeä loki. Joka laavantaa pitää loki pyörää tämän linjalle. Oo. Minä en tiedä, onko tuossa muutosasteen kovin homma tuo kalahuoneen tyhjennys. Siinä kun lattiassa kattoon tavaroita, niin voi perkele, mikä tyhjennys. Mennään kaksi päivää, kun kantaa ne tavarat sitten sinne. Ja... No ei, mikä se sieltä. Tulepa Erika. Se ei ole. Se ei ole.
Kohta lähdetään saanaan. Saana tulille ja... Sen minä vaan paljastun sitä, sitten sitä uudesta mökistä, niin... Siinä on neljä, se on neljä kerroksinen se talo. Neljä kerrosta. Minun kalahuoneeni on ensimmäisessä kerroksessa. Ensimmäisessä kerroksessa. No en saa tehtyä tähän. No ei, milläkään on siellä. Ei, tämä on sitä aitoa. Tässä näette niinku aitoa. Tässä näette aitoa perhetilalle. Tämä jos joku on tosi teepet. Siellä on huono hetki. Ei millä. Siellä on yksi. Siivota täytyy tässä, vaikka on huono hetki. Äidin täytyy siivota. Siellä on Eliami. Eliami jo tullut sieltä. Tekoitkua. Eliami itkee tekoitkua. Kuuli, kun Eemi itkee, nyt tuli tästä. Toisen piti itkeä, kun toinen itkee. Pyhit samalla sitä pöytää. No ei. Me miehet ei pyyhi mitään vitun pöytiä. Meikä lähtee lämmittämään saunaa. Saunaa. Mitä me saunaa? Eliami koittaa... Eliami ei. Mä en nyt saa tässä... Eliami koittaa tuhkaluokkuun. Otanko Eliamin? Häh? Ota. Kakka. Eläpä Eliamista ja tuhkaluokkuun. Me Tisin kanssa saunaa sytyttää Elias. Elis. Eemi. Etkö sinä heti? Ei tiedä minkä niminen lapsi itsellä on. Eliami, Eemi, Elias. Ei tiedä. Niin. Ei tiedä minkä lailla. Minä tiput. Hop. Joo, mutta ei sinä aata kun... Lähtee saunan lämmityksi. No ei aata kun... No niin. Saunan lämmityksen lähtee. Joo. Kylläpä kyllä. Mihinkö se huutaa? Mutta ei mitään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tää.